Joo. Sisään. Hyvää päivää. Kai. Maria Rauta. Eli teatterikuiskaajan hommia ja sellaiset pienet huoltomiehen työt sun muut kuuluu myös työnkuvaan. Tässä on palkan suuruus. No joo. Aika hyvä. Täytyy sanoa, että täällä on aika villiä touhua välillä. Tässä on tää teatterikappale, jota esitetään. Tuu aamulla 10. Huomio! Kaikki kuulolle. Tässä on meidän uusi kuiskaaja. Kai. Taidehistorian opiskelija. Terve, terve. Ja tässä on siis tämä meidän vanha näyttelijäkaarti. Ensimmäisenä Eero Roomeon roolissa. Moi, mä oon Eero. Sä voit jakaa sun eväät mun kanssa. Ja Elli Julian roolissa. Ihanaa! Tervetuloa uusi kultamussukka. Ja muita näyttelijöitä rooleissa. Mykkä Antero. Runo Ritu. Seken tästä käy, saa kaiken toivon heittää. Ja pian sinut suuri, suuri suru peittää. Ja pian muori kahviossa kahvia keittää. Moikka! Kumpi on parempi, Tappara vai Ilves? Miksi Tappara on parempi kuin Ilves? Miksi Ilves ei ole parempi kuin Tappara? Miksi Ilves ja Tappara ei voi olla yhtä hyviä? Kiitos, sana Sampo. Muita näyttelijöitä rooleissa. Suunnistaja Erkki. Jahas. No Erkki taitaa olla eksynyt. Taas. Ja minä puolestani koitan sitten vähän katsoa näiden sankareiden perään. Auta Hermo! Kummitus! Mitä sä siinä vingut? Ei sellaisia olekaan. Hei! Tänne oli tosi vaikea löytää. Tänäänkin. Oi nouse kaunis aurinko ja surmaa tuo kadekuu. Mikalvas kaihoston, kun sinä, hänen piikan eitsyensä, hänt olet monta vertaa ihana. Voi mua! Hän puhuu. Puhuttaa sen kirkas enkeli. Oi Roomeo, Roomeo, miksi olet sä Roomeo? Kutsu mua vain armeijaksi. Niin uuden saan mä kasteen. Tästä edes Roomeo en tahdo olla. Miksi tänne tulit? Kerrohan, ja kuinka on muuri korkea työläs nousta? Mä lemmin kerkein siivin yli lensin. Ei lempeä voi kivimuuri testää. Ja mitä lempi voi? Lemp uskaltaa! Älä tuu sotkee mun systeemejä tänne! Eikö sä tiedä, kuka mä olen? Älä nyt aina viitti rähjätä uusille. Hyvä, kun mies tuntuu. Mies on perheen päähän lomo. Minkä pään? Suus kiinni, akrobaatti Nilkki. Kyllä mäkin osaisin itteeni väännellä. Nyt Eero Kulta sanoit aika pahasti. Eero pyytää nyt anteeksi käyttäytymistään. Tai tulee Eerolle lavatauko. Pitääkö meidän nyt oikeasti löytää uusi Roomeo?
ananas. Kai! Mikä sua vaivaa? Onks kaikki ihan hyvin? Joo, ihan hyvin. Oliko sulla joku juttu? No joo, mulla olisi yksi pikkuhomma sulle, jos tuut mukaan. Tätä pitäisi vähän siistiä ja noita putkiakin avata. Moi. Kai. Mitenkäs päivä on sujunut? Voinko istua hetkeksi tähän pöytään? Tuli just harjoituksesta. Rankka päivä. Teatteriharjoituksesta. Ai, onko sä joku näyttelijä vai? No, en oikeastaan. Tai siis, joo, oikeastaan mä oon pääroolissa, mutta mä en halua vaan tehdä sitä mitään isoa numeroa vielä tässä vaiheessa. Aivan ihka oikea näyttelijä. Pia vaan. Kai. Mä lemmen kerkein siivin yli lensin, ei lempeä voi kivimuurit estää. Ja minkä lemp voi, lemp uskaltaa. Todella romanttista. Hei, sori, että mä olin niin kylmä sua kohtaan ensin, mutta en mä tiennyt, että sä oot noin hyvä ihminen. Oisko sinne ensi iltaa voinut saada vapaa? No, en voi vielä tässä vaiheessa luvata. Tai mun kämpillä voisi olla muutama. Mä asun tässä ihan vieressä. Se on semmoinen väliaikainen ratkaisu. Joku opiskelijaboksi vai? Jep. No mitä me tässä enää odotetaan? Mennään. Hei, oota. Mulla jäi laukku. No moikka! Arvaa, mitä mulle on sattunut. No mä löysin vihdoinkin kunnollisen miehen. Joo. No, tutusta paikasta. Hän on kuule huippunäyttelijä. Joo, mä ajattelin tänään mennä yllättää hänet, kun heillä on kenraaliesitys. Joo, palataan. Moikka!
Hyvä yleisö, tervetuloa tähän avoimeen kenraaliharjoitukseen. Toivottavasti nautitte esityksestä. Shakespearen Romeo ja Julia. Oi nouse kaunis aurinko, ja surmaa tuo kadekuu. Mikaavas kaihoston, kun sinä, hänen piikaneitsyensä, häntä olet monta vertaa ihana. Voi mua. Hän puhuu. Puhu taas sen kirkas enkeli. Oi Romeo, Romeo, miksi olet sä Romeo? Kutsu vain mua armaksesi. Niin uuden saan mä kasteen. Tästä edes Romeo en tahdo olla. Miksi tänne tulit? Kerrohan ja kuinka on muuri korkea ja työläs nousta? Mä lemmen kerkein siivin yli lensi. Ei lempeä voi kivimuuri testää. Ja mitä lempi voi, lemp uskaltaa. Suunnistaja Erkki, sulla on nyt väärä näytelmä. Näkynyt jätkää sitten lavalla kenraaliharjoituksessa. Yllätys! Siinä oli tuuraaja. Älä jätkä selitä! Mä oon kuule selvitellyt tän teatterin virkoja ja ammattinimikkeitä. Huoltomies, kuiskaaja! Mä voin selittää. Sä jätkä vedätyt mua niillä sun Shakespeare-tempuilla 1-0! Mä oon vaan hanttihommissa. Oikeesti mä oon teatteri. Ei siis taidehistorian opiskelija. Oi nouse kaunis aurinko, ja surmaa tuo kadekuu. Mi kalvas kaihoston, kun sinä hänen piikaneitsyensä olet monta vertaa. Thank you.
Taisit nähdä meidän kummituksen. Joo, se on semmonen traaginen rakkaustarina. Mutta hei kai, ootko sä harrastanut teatteria enemmänkin, kun sä oot noin hyvä? No sulla on selvästi näyttelijän lahjoja. Mun täytyy pitää sut mielessä, kun mä teen seuraavan näytelmän roolijakoa. Sä oot niin upee. Mikä sun säteilevän lavakarisman salaisuus on? Mä oon näyttelijäkoulutuksen priimus. Yleensä on saanut kaikki pääroolit. Hei, kumpi on parempi, Tappara vai Ilves? En yhtään ihmettele. Mä oon seurannut sun lavatyöskentelyä. Mä oon ihan varma, että sä oot pian Suomen tähtinäyttelijä. Kiitos. Kuka sä oikein oot? En oo sua täällä nähnytkään. Mitä jos Ilves on tällä kauden parempi Tappara? Me tehdään seuraavaksi Shakespearen kesäyön unelma. Mihinkähän rooliin mä laittaisin sut, Kai? Ehkä Lysanderiksi. No, Kai on kuitenkin seuraavassa näytelmässä tärkeässä roolissa. Ai joo. Sähän voisit viedä mut rinkille. Joo. Sä oot niin upee. Niin. Mä en ole koskaan tavannut noin kaunista naista. Toivottavasti sä et suuta, mut mun täytyy tunnustaa yksi juttu. Joo. Mä oon tällä hetkellä vaan huoltamies, kun Kai on hommissa siellä teatterilla. Mitä? Huoltamies kuiskaaja. Huoltamies kuiskaaja. Huoltamies kuiskaaja! Kenet mä oikein ollut? Kuka sä olet olemas? Kai! Hei, tuu sisään, Kai! Tervetuloa. No, mitä kuuluu? No? Mulle taisi riittää teatterialla vähäksi aikaa. Älä nyt viitti. Onko se ihan tosissas?
Mutta sähän oot niin hyvä tässä. Ootko nyt ihan varma? No, ihmeen kauan sä oot täällä kyllä viihtynytkin. Kyllä mä sen ymmärrän, ettei tää mikään helppo homma oo. Mutta kun mä olin jo miettinyt sulle roolia tohon kesäyön unelmaan. Ja no, mä oon puhunut siitä jo muillekin. Et sä nyt oikeesti vois jäädä vielä. No ei kiitos. Opiskelu kutsuu. No, ei sille sitten mitään mahda. Muista, että sä oot aina tervetullut takaisin. Kiitos kaikesta. Kiitos itsellesi. Hei Kai. Mä kuulin ohjaajalta, että sä oot kans hyvä näyttelee. Oot sä tulla seuraavaan näytelmään? Joo, en. Muut asiat kutsuu. Terve! Hei, mulla on sulla vielä asiaa! Thank you.